nyt suurin piirtein 3 yöllä. Mä oon Tampereella. Oon menossa nyt Turkuun parilla yöjunalla, mutta aivan niinku päivävaunuissa kuitenkin. Nyt mulla vain on Tampereella 3 tuntia aikaa hillua. Tuo on vähän epäkäytännöllistä kyllä. Mäkkäri oli kiinni. Mä kyllä sinne olisi käynyt mennäkään, kun en mä olisi kuitenkaan mitään ostanut sieltä, mutta... Tuossahan on tällä hetkellä, voisi sanoa, kuuluisa silta, kun sitten on väliäksestä ne patsahat pois. Kello on kohta 4:30. Mä en keksinyt mitä muutakaan mä tekisin, niin mä tulin istumaan tänne penkille ja soittaa ukulleen. 5:00 pääsee rautatieasemahan sisälle ja toivottavasti joskus 5:00 jälkeen myös pääsis siihen junahan, millä mä tuun jatkamaan. Lähtee 5:56 muistaakseni se juna, että mä toivon, että 5:n jälkeen se jo olisi siinä raitilla ja että sinne pääsi sisälle. Myös kyllä tuntuu, että aivan 5:n jälkeen ei vielä pääse, mutta... Joo, täällähän tämä juna jo on, vaikka kello on vähän yli 4:30 vasta. Minä menen sinne nukkuun. Ykkösvaunu, se on seuraava. Näissä yöjunissa menee nämä vaunien numero, niin tai vaan H-posti. Tuutimaan. En mä kyllä vieläkään kunnossa oo. Mä siis eilisen päivän maanantain tai aamulla olin vähän heikossa kunnossa. Illalla olin sitten melkein jo tervehenoloinen ja nyt yölläkin aivan... Ei ole ollut yhtään sairasoloa, mutta nyt kyllä meinaa taas olla. Tai en mennä linja-autolla kämpällä. Mutta Turku on saavutettu. Koulussa kävin, vaikka en tiedä oliko siinä hirveästi järkeä, kun väsyttikin niin hirveästi. Enkä mä kyllä kunnossakaan oo. Tuli huomattua se, kun kävin syömässä koululla, niin... Vaikka mä tiesin se, että mulla ei välttämättä hirveästi maistu ruoka, tai niinku sillä normaaliin tapaan. Ja yritin ottaa vähän vähemmän, mutta kuitenkin mä otin niin paljon, että teki vähän tiukkaa saini alas. Nyt mä menen nukkuun kyllä saman tien. Joku ajaa 3 tuntia, että nukuttu. Mä löysin hienoa kitaarimusiikkia. Tämä päivä oli varsin tylsä. Mä oon nukkunut ja maannut ja mä en oo tehnyt mitään, mutta se on johtunut siitä, että mä en oo jaksanut tehdä. Mä eilen illalla ja yölläkin, kun mä olin junalla tulossa tänne Turkuun, niin mä luulin, että mä rupean pikkuhiljaa olemaan terve. Tai niinku, että tervehyn ainakin. Mutta no, tämä päivä osoitti, että en kyllä ole terve. Jos mä aamulla oon vielä tasakunnissa, missä mä nyt oon, niin en kyllä lähde kouluun. Ehkä mun ei tänäkään päivänä olisi kannattanut lähteä kouluun, mutta aamulla, kun mä sitä mietin, että lähdenkö vai enkö, niin mä en omasta mielestäni täyttänyt sairaan kriteereitä. Niin päätin sitten mennä. Mutta nyt minä menen nukkumaan. Hyvää jatkoa kaikille.